Heipä hei YouTube. Nyt on varaston eli kellarikomeron siivoamisprojekti päällänsä. Mä oon tänne jo osan tavaroista siirtänyt. Täällä ei hirveän hyvä valaistus ole, kun se on tommonen vaan, mutta ne mitä näkyy, niin näkyy. Siellä on, mä mielensin, että mä heitän tän sängyn pois. Tässä on tämmönen parisänky, se on aika iso. Niin mä mahdollisesti nyt jätän noi puut tohon vähäksi aikaa, että jos joku haluu ne, niin saa sitten viedä. Sen säleikön siitä mä heitin roskiin, kun oli poikki. Mutta sitten on täällä pesukoneen, tai astianpesukoneen tää kaappijuttu, että mikä oli siinä ennen astianpesukonetta. Mä meinaan sen nyt laittaa palasiksi, että mä saan enemmän tilaa tänne. Ja toi televisio mun pitää jotenkin keksiä tästä nyt rajata tonne roskikselle. Täällä ei ole semmonen tavallinen roskis, että täällä on semmonen tyyppi, joka tulee traktorin kanssa ja vie koko pömpelin mukanaan, niin se saa sitten tonkin ottaa siihen ja hävittää sen sitten siinä samalla. Niin se ei ole nyt sitten semmonen ongelma. Sitten mulla on täällä näitä tietokoneen koteloita aika paljon. Osassa on ihan kokonainen tietokone, mutta mä en niitäkään ehkä sen enempää ihmettele, mutta mä meinaan säilyttää ne. Mä laitan ne tänne takas, mä laitan tohon semmosen hyllyn. Mikä mulla on nyt eteisessä, mä tuon sen tähän näin ja mä saan siihen sit tavaraa ja tuolla on noin ilmeisesti olohuoneen ovi on tossa. Tää nyt ei hirveän hyvin tarkenna, mut sille me ei voida mitä valaistus on mitä on. Voidaan tietenkin vähän yrittää. Vähän tulee huijata käyttää tätä zoomia. No se näyttää vähän paremmin jotain. Mut joo, toi on nyt niinku suurin ongelma. Tuo mä pistän palasiksi tosiaan ja sitten mä haen sen hyllyn ja sitten takas tossa on levysoitu. Vanhanaikainen 80-luvun tommonen stereo. Mut siinä on kyllä ihan CD-soitinkin. Siis toi musta mölkky tossa noin. Niin ei täällä mitään tosiaan tällä valaistuksella näe, mutta eipä täällä ole tarkoitus varmaan hirveemmin kuvaillakaan. Tuolla on myös tommoista taidetta, mitä mulla oli tuolla yhdessä asunnossa seinillä, niin mä laitan ne tohon noin ja saa joku ottaa siitä. Tästä meinaa hyvin äkkiä häviää tavaraa, että mä oon ennenkin siihen jättänyt. Ja joo. Ei kai sit muuta kuin hommia. Pistetään tuo palasiksi. Tämmöisellä vehkeellä. Ei mitään ihmeellistä. Mä laitan tän jotenkin. En tiedä mitä kuvaa, mut kuvaa pahan nyt on. Se siinä. Käännetään toi näyttö, kun tässä on semmonen hieno. Mulla on tämmönen Canonin powershotti tässä näin, missä voi kääntää tän näytön, niin mä näen mitä tää kuvaa. Myös itse. Olisiko se siinä? Katsotaan sitten, miten me saadaan tää palasiksi. Pitkiä ruuveja. Otetaan tää silleen, kun mun pitää nyt vähän hölmösti tää. Pitäisikö mun oikeastaan kääntää tää, niin mä saan sen tosta pinnalta tai tosta toiselta puolelta paremmin. Niin käännetään se oikein. Jos tää hajoo, niin hajotko. Mä vähän veikkaan, että tässä tulee pysymään nää. Toi astianpesukone on siinä sitten uudempi tai vanhempi. Niin ei nykyään enää niin kalliita ole, että eiköhän niitä kaikilla ole. Ja tätä akkua ei ole ladattu. Tästä
porassa. Ruuvarinahan me tätä on kyllä käyttänyt. Noin. Nyt tämän levyn pitäisi tästä lähteä vaan nostamaan. Kyllähän se niin tekeekin. Jaha. Onks meillä täällä? Jaa, meillä on niivit täällä jo. Mitenköhän mä sen saisin? Noin. Katoi takalevy tosta pois. Paneeri, ohut. Pysyis nyt siellä. Vielä. Aha. Oikein hyvä. Otetaan toi tohon vielä kiinni, koska meidän pitää nyt toi yksi levy sit tosta vielä ottaa. Niin, tää on tää vaan tää levy tässä jo. Niinku yksi hylly. Noin. Kyllä tää aika löysästi jo. Näkyyköhän se kameralle, että punaista näyttää tuo. Nyt on ruuvit irti kaappikasassa. Olisin tässä ottaa tää hupparin pois. Tulee vähän kuuma joo tässä. Tämmöstä hommaa tehdessä. Joo. Joo, kävi eilen tai mä tilasin ambulanssin itselläni, kun mulla oli semmonen selkäjumi. Se tuli tuohon rintakehään. Tuosta Instagramista kannattaa käydä lukea se juttu. Mä kirjoitin sen sinne lyhyehkön postauksen. Miksi ja miten? Niin sieltä sit selvii koko tarina. Eli instagram.com/mobiili. Niin siinä on juttu sitten. Kuvassa on EKG. Eli mun sydänkäyrä näkyy siinä. Enempää en spoilaa.
Kyllä tämmönen kaappi, kyllä joo. Kyllä siinä on osia. Ja sitten täällä on toi ovi. Noin. Sitten on toi telkkari. No nyt mä keräsin tohon tavaraa, mut mä mietin, että jos mä sen telkkarin tota... Niin. Nää on ilmeisen tärkeitä pieniä tämmösiä puisia osia tuohon kaappiin. Pitäisikö ne teota? Tästä mä en tiedä mikä tää on. Tää ei kyllä kuulu mulle ollenkaan. Se on ollut tuolla. Joo. Sitten tossa toi olohuoneen ovi. Mä mietin tossa, että jos mä ottaisin sen. Mut ilmeisesti siinä on tota noin niin tommonen... Mä näytän. Siinä on kaksi tommosta, että siinä on lukko. Niin tää on ilmeisesti vessan ovi. Ja sehän olisi hyvä, koska se mun vessan ovi on aika huonossa kunnossa. Ja tässä on tämmönen karheempi pinta, että tää taitaa olla käsiteltyä märkätiloihin soveltuva ovi. Saranat menee oikein. Ei kun itse asiassa. Ei taida mennä. Ootas nyt kun mä mietin. Ei ne taida mennä ihan. Ihan oikein. Että tota, tää on joko olohuone se tai... Tää on kyllä aika ohut. Kyllä tää vessan ovi on, mutta ei tää kyllä mun vessa voi olla. Mistähän tää ei tarkenna? Tää on aika jännä, että se on tällaisesti. Kokeillaan tarkentaa, onko tässä manuaalitarkennus, kun mä en muista ollenkaan. Mä yleensä käytän tätä puhelinta, mutta siinä on niin vähän akkua. Mä ajattelin, että mä otan nyt tän messiin tänne. Mitä tää niinku on tää, kun tää pyörittää ja näyttää jotain tuumakokoa. Se ei niinku kerro mulle, että mitä tää säätää. Ilmeisesti tää kyllä tekee jotain tolle tarkennukselle. Olis vaan automaattitarkennus, niin kaikki olis tyytyväisiä. Tästä mä tekee. Etsii kasvoja. Aha. No, nyt se tarkensi. Mut sit se heti kun mennään tohon valoon päin, niin se... Heikentyy se tarkennus. Nyt se osaa tarkentaa siihen, noinkin hienosti. Viedään se tähän näin, niin jo alkaa leikkimään sitten. Mä en tiedä, mitä se niinku haluu tuolla tehdä. No, anyways. Nyt meidän pitäisi järjestää tilaa, se telkkari mahtuu. Ei kyllä se mahu. En tiedä, vois mahtuukin. Jos me rikotaan kuvaruutu, se naarmuuntuu tuossa lattialle. Tehdäänkö mun siirtää nää tavarat kans tästä syrjää? Eikä toi johto taida tota noin niin kestää tuon raahaamista pihallakaan tuohon. Kyllähän se sen kestää. Tää on niin painava häkätys kyllä. En tosiaan tiedä mitä mä teen sen kanssa. Se pitää poistaa, että saa. En mä jaksa tuommoista yksin. En siis millään. Mulla ei ole semmosia voimia itselläni, että tota noin niin ton tuon tuolta saisin napattua. Olen pahoillani tästä huonosta kuvanlaadusta, mut ei anneta sen nyt häiritä. Ei anneta sen häiritä tosiaan, joo. Kyllä, televisio pois. No, laitetaan noin kaapin jutut, niin laitetaan ne vähän tänne päin. Olisiko se siinä? Mä en nyt meinaa tätä editoida eikä mitään semmoista. Mä yritän välttää sitä istumista nyt, kun mulla on toi selkäjumi. Niin.
tosiaan vähän tämmönen. Olkoon. Olkoon. Yksitellenhän nämä tästä. Pitää aina, kiva kun täällä voi olla niitä niittejä, niin pitää aina vähän katsoa, mihin nämä sormet menee. Saisi kyllä taloyhtiö itse etsiä jonkun paikan näille kaapinjämille, koska kun mä muutin tänne näin, niin mulla oli se astianpesukone tuolla. Niin. Sinne myös jää. Nää muuta puolella. No niin, jaksaa tuolla. Mä en nyt niille vastaa, kun mä teen muuta. Joo, kyllä mun pitää tästä näinkin sit saada. Tai toi yks nyt alustavasti. Ei oo mitään kevyitä kyllä näet. Tien tuolle teokkarille tuohon kulmaan kiloon. Jos ei se tullut selväksi jo. Joksikin aikaa. Kunnes mä saan sen kantoapuna sitten pois täältä. Kellokin oli ton verran, että mennään huoltomiehiin tähän, että tähän saattaa. Se on jo 4. Mennään huomenna huutelemaan niille sitten, tulee vähän jälkeen. Siis eihän se niiden tehtävä ole, mutta jos niillä on aikaa, niin pysyn vähän sitä muskelivoimaa sitten avuksi. Samsungilla miettineet niinku. Okei, tässä on painava osa on noin kaiuttimet, tässä on ne helvetin hyvät kyllä. Ne on oikeesti aika helvetin hyvät. Siellä on jotain subia ja kaikkea sellaista tuolla. Tuolla noin sisällä, että itse kovaputken lisäksi niin paino on kyllä. No niin, nyt on kynnyksen päällä, se on voitto. Ylhäällä vaan niinku. Sitä pitäis niinku näin kantaa. Tarkoitus olisi laittaa se pystyy tonne kulmaan. Siis tonne. Onkaan joku rautakin vielä kaiken lisäksi lukemassa tätä monsteria.
Se on siinä. Ei siellä mitään raukoja. Siinä oli kyllä niinku huippuääni, mutta paska kuva siinä. Sen mä muistan, että se oli liian semmonen pehmeä se kuva. Onks tää hiiri pipanoita? Papanoita. Onks tää hiiriä ihan oikeesti? Ihanko totta? Ei kai, se on jotain muuta. Kyllä se tietenkin voi olla. Voihan se hiiri olla kyllä. Ajattelin, että en yritä edes näyttää teille, kun ei se tarkenna, mutta kokeillaan ne. Tehdään taas tää. Ei riitä valo millään, mutta siellä niin on tommosia mustia pieniä länttejä. Laitetaan tota noin niin toi. Laitetaan tota noin niin toi. Noin. Jos me saatais tällä puhelimen ledillä jotain aikaiseksi. Niin meillä on toi päällä toi. Ihme juttu. Tommosia. Onks noin hiiren papanoita? Onks ne? Mitä ne on jo? Kyllä mun mielestä näyttää semmosen. Täällä on hiiriä. Ei kai täällä hiiriä. Kyllä ne näyttää. En mä voi kieltää, etteikö näyttäis. Näin. Nyt tää on niinku sutkot puhdas. Siellä on tätä roskaa kyllä. Roskaa siellä on. Mä yritin katsoa, että mihin tää laitetaan sähköt. Niin kuin, että missä noi siivojat imuroivat. Ei taida täällä hirveän missä imuroivat, kun täällä sähköä on missään. Et tota... Niin. Ei sähköä. Kyllä tää joku johto tuo menee, mut se ei mene mihinkään pömpeliin. Onko jännä? Sinäs. Ettei täällä oo sähköä ollenkaan. Joo. Toi ovi nyt saa tuolla olla, koska tota, se nyt ei sinänsä vie tilaa. Sen voi laittaa sen hyllyn taaksekin jopa. Mut tota, kyllä mä halusin tossa vähän imuroida. Ainakin lakasta. Noi suurimmat tosta pois. Joo, mä käyn hakemaan. Käyn hakemaan noin. Puhdistusvälineet tänne näin. Pitäis katsoa vaan, kun tuo on tuonne ihmeen reikä tuo seinäskin vähän, että onko se joku hiiren loukku tai hiiren koti. Täältä tähän hetkeksi aikaa. No niin, palasin takaisin, hain parvekkeelta ulos kuuluvat, tai parvekkeelta kuuluvan rikkakihveliharjan. Ja nyt sit, ja hain myös roskapussi, mikä on tuolla maassa. Hajusin jopa ottaa sellaisen mukaan. Joo, sit vaan paistat rikkakiivelin ja saadaan tästä sellainen paikka, missä voisit pitää vähän, missä voi pitää vähän tavaraa. Mulla on niinku tarkoituksena se, että mä saisin tavaraa laitettua tänne, semmoista niinku johtonpätkää ja
semmoista ja sit tulla täältä hakemaan sitä karvetta, niin mun ei tarvitse tuolla kämpäs nyt pitää. Se on niinku nyt tää pointti, miksi mä haluan tän siistiksi ja käyttökelpoiseksi. En mä vaan tänne tuo tavaraa ja unohdan niitä tänne. Meillä on aina ollut kellari. Kellarikomerot on ollut kyllä aina siellä kunnossa, että sinne vaan iskätty tavaraa ja niitä ei sieltä ikinä haettu enää pois, paitsi sit kun muuttaa. Niin mä haluan nyt siitä traditiosta eroon. Kyllä on, mutta täällä ei ole yhtäkään mitään luikertelijaa vielä näkynyt. Se on ihan hyvä juttu. Olisi ehkä sitä ruippaille tänne pitkin, kun niitä oli kuin saunassa. Ruittaleet myrkkyjä toivottavasti tänne pitkin poikin. Ja jos noi on hiiren papanoita, niin nehän on myrkyllisiä sitten, että siinä on aina se, että muistaa. Hirveästi en tänne halua ratkaa käsiä. Tuonne tota. Lattialle. Noin. Kyllä näyttää pahasti sellaiset, mitä on aika nähnyt. Jätä sitten vaikka pois. Vaikka pois. Toivottavasti ei. Mistäköhän tänne on kiviä tullut? Täällä on kiviä melkoinen määrä. Ei me tosta katostakaan tullut kyllä. Vähän samanlaista tämmöstä murskaa, mitä mulla on tuolla parvekkeella siellä tuota puun alta tulee. Tässä on meinaa just nyt noita hiirenpaskoja, niin tää varovasti ne saada tota noin niin kaadettua tonne pussiin. Joo, hazard. Noin. Noin. Onnistuin. Sitten mä siirrän ton. Joo, niin täällä on tää pahlaatikko. Tahvilaatikko. Muutossa ilmeisesti ollut, tai sitten on ollut täällä. En tiedä. Mä en kyllä suosia näitä muutoja ollenkaan banaanibokseja, kun niissä on se pohja siitä keskeltä asonainen. Niin nyt sit aina keksii. Ei ole kovin kivoja. Näitä ei noin kaupat aina sit tarjoa, niin nyt kyllä enää muuta ole. Ja menee aina ne tahvilaatikot muut paineen tai puristimia, niin se on vähän niin, kun niiltä muutolle laatikolle näitä haetaan. Ennen oli toisin, näitä paremmin. Noin. Kyllä näyttää ihan jepä siistiltä. Siistiltä näyttää. Mä siirrän tänne. Tänne joo. Mä haluaisin. No. Thank you.
mielenkiintoista roskaa. En osaa kyllä yhtään sanoa, mitä tämä on. Näyttää kyllä kissan hiekkapaperin, tai siis kissan paskapaikan sen. Se on hiekka, niin sen tuo päälliseltä toi yksi pahvikko tässä on. Mutta miksi herrat sinun sellainen olisi täällä? Nämä on jotain vanhoja juttuja. Asbestia täällä on aika 100% varmasti. Sitä tippunut näistä seinistä. Tuommoista roinaa. Tuommoista roinaa, nyt mun pitää keksiä miten mä saan ojotettua ne tosta pahvista järkevästi tonne. Mä en halus koskea siihen. Näyttää onnistuvaa. Pitää vaan unohtaa hengittää tos kohtaa. Tuleeks täältä vielä? Joku happinaamari olisi ihan jepa varmaan tässä hommassa. Mä semmosia ole. Noni. Sitten. Laitetaan ledit päälle. Ja näytetään teille missä mennään. Tämmöstä täällä nyt on sitten. Täällä on tommonen mielenkiintoinen aukko. Päästäks mä tuohon zoomille? Ei sieltä mitään tuu. Mut siellä on kyllä asbestia. Mut ei tässä muualla sitten. Sain ton sutkot puhtaaks. Ilmeisesti loppu tosta sitten tallennustila, mutta nyt on sitten laitettu puhtaaksi. Ja tai siis lakastu. Tuossa on toi ovi vielä. Ja mä katoin senkin, että noi saranat tosiaan on väärin päin, mutta joo, ei niitä pysty edes kääntää, kun toi on toi tommonen lovi vaan tolle suuntaan tehty. Muuten se jää vinoon se ovi. Niin, tätä nyt ei sit voi hyödyntää mun kämpässä. Et mä en tiedä sitten, että mistä on lähtöisin, mutta ei tää kyllä ole lähtöisin niin kuin tästä, että, tai siis mun kämpästä, koska ei se ovi ole koskaan käännyt näin päin. Joo. Sitten alkaakin, täällä on tosiaan huono, kun tää ei kohdista, ei edes tää kamera. Tai siis tää puhelin. Nyt sit pitäisi laittaa osa roinista takas. Mä haen sen hyllyn tohon noin. Se pitää tyhjentää ja tuo sen sit tähän näin ja siirrän ton oven takas tonne, kun tuolla on toi kolo. Mä en tiedä, tuliko se näkymään tuossa mun toisella kameralla, mutta tuolla on tommonen asbestiaukku ja vähän siellä on noita papanoita vielä, mutta mä otin sen, mitä harjalla sai. Että kai täällä joku hiiri on oikeasti tallustellut, koska kyllä noin niinku papanoit näyttää. Paska! No. Laitetaan toi takaisin siihen ja sitten kun tänne on joku naulannut näitä tämmösiä nauloja tuohon noin, niihin saa jotain roikkumaan, että en ole niitäkään ennen huomannut. Ja tuuletus on heti mun tässä näin. Mutta harmiko täällä ei ole missään sähköä, mä olisin voinut laittaa tänne vaikka jonkun palvelimen Veelonin varaa. Mutta no, aina ei voi voittaa. Roinaa on. Niin, mun pitää tuo nyt kerätä tänne kanssa, että en oikein tiedä vielä, että miten paljon se hylly tulee ulos sitten, jos mä laitan niitten taakke, että se on se roskis. Laitan ton kaapin, niin laitan sen taakke. Mä ajattelin, että mä laitan tämän näin, mutta mitä turhaa mä nyt ovea siihen, kun se nyt voi olla tuolla seinällä kun ei oo mitään.
Toisaalta se hyllykin voisi olla tossa. Mutta ei tähänkään hirveästi mene, mutta sitten jos mä saan sen hyllyn, niin mä voin hyödyntää paremmin tän alueen. Joo. Mä yritän niin, että niinku lattia jää siistiksi. Tohon voisi nakata vaikka jonkun hyllyn. Tai jonkun laudan pätkän tuon. Siihen saisi tavaraa, kuten myös... En tiedä mikä juttu tuolla. Jaa, niin siellä menee joku putki noilla tuolla. Okei. Ylös mä voisin vielä laittaa kanssa jonkun vanerin. Siitä mä saisin hylly. No ihan vaan menemään. Noista aukoista. Niin sinne vois laittaa vaikka noita koteloita, koneen koteloita sitten. Mut joo, nyt mä näen hankkeen sitä hyllyä. Täällä tää. Saatiin tää hylly tänne. Näistä Ikeasta ostettu joskus. Tää oli ekaks tarkoitus, että tää laittaa parakkeelle, mutta ei sit siellä oikein. Ei se oikein hoitanut siellä. Kun ei tätä mitenkään käyttää, niin ei se sopinut sinne. Ehkä näin. Mä oletin, että olisi ollut vähän pidempi. No, kyllä näinkin. Kyllä näinkin, joo. Itse asiassa mä voisin laittaa se tälle puolelle ja tonne sitten vaikka noin stereot. Mun ei kyllä mahu sinne. Siinä on toi ovi nyt sitten. Eikä ne täällä mahtu siihen muutenkaan. No, näytetään teille. Mä nyt taas kuvaan sitten tällä puhelimella. Eli tommonen siihen nyt tuli. Siihen mä saan jotain roinaa. Laatikoita, johtokaapeleita. Sellaisia. Ja tohon noin mä ajattelin, että mä saisin tuon stereon tuon mustan mötikän tuolta. Mutta ei se siihen kyllä mahdu. Varsinkaan nyt, kun toi ovi on kuitenkin tossa. Toinen olisi, että mä laittaisin tän tähän. Että ja sit kun mun pitäis tosiaan saada noi. Niin... Menisikö ne ton oven taakse? Kuinka paljon se tulisi eteen? Kokeillaan sitä. Kokeillaan ihan piruttaen sitä. Laitais tohon toi ledi päälle vielä, vaikka mulla ei ottais paljon enää akku. 35 oli, mut... OnePlus, kyllä se kestää. Never settle. Saataisko me teet takas siihen, mistä olitte? Mä unohdin ottaa hyvän semmosen alustan mukaan. Missäköhän sä oot? Nyt sä kuvattu tähän mätin seinään. Jotain niinku näkis. En mä tiedä, että tässä nyt välttämättä tarvitse ehkä mitään nähdä, mutta... Pölöttelen tässä samalla. Niin. Jos mä laitan noin tonne seinälle... Siirrytään tää siksi aikaa tuo joo. Niin mä saan noin kaapin osat tonne sit kanssa nätisti. Peittää kans sitä asbestiaukkoa tuota. Just hyvin. Mä yritän nää laittaa silleen kasausjärjestyksessä. Ei jää hirveesti epäselväksi. Sit jollekin, joka tämän joskus haluaa. Noin.
Hyvä, sitten vaan. Onks täällä yhtään tommoset sisäkaapin osaa vielä? Ei oo enää. Ei oo sisäkaapin osaa enää, niin näin menee just näpsäkästi näin. Kyllä mitään intressiä pitää tätä täällä mun boksissa, mutta kuitenkin tää mun asunto kuuluu, niin kai se on vähän niinku pakko. Noin. Ja sitten on ovi. Mulla kävi näin, että kuvasin vielä, että niin tonne tuli kans niitä, mut nyt sitten tuu niin paksu kuitenkaan tuolta, mikä tuolla sitten on. No hyvä, että on siellä, ja tohon nyt tuli pienempi tila, mut kyllä mä varmaan pärjään sillä. Mä voisin hyödyntää sitä paremmin, jos mä laitan tän hyllyn tänne. Niin mä voin nyt hyödyntää sitä paljon paremmin tällä puolella. Siihen mä voin tehdä muuten kotelotorninkin, mutta joo. Siihen tulee kotelot. Aivan. Joo, sit vaan. Tässä on näitä koteloita, koneita. Niissä on aina jotain vikaa. Jos joku muuten haluaa, niin ilmoittaa mulle. Niin eiköhän se järjesty. Ihan normi ATX koteloita paitsi tuo Optiplexi. Kyllä. Tuollakin on yksi kotelo. Joo. Tuon mä vien. Mä laitan sinne hattuhyllylle ton, koska mä saan näppikselle nyt oman paikan. Sitten mä laitan koneen ton päälle. Siinä on semmonen siisti juttu. Joo. Niin siis ylös. Niin. Okei. Sitten mun pitää vielä tehdä ne mun kaapeli. Laatikot. Mä menen hakemaan tuolta Mutsilta, Mutsin kellarista. Sillä on paljon tyhjiä laatikoita siellä, niin laitan ne. Sitten mä leipelein ne ja tuon tähän näin kaapelia. Verkkokaapeleita, sähkökaapeleita, niin sanottuja laitekaapeleita, EU-kaapeleita, mitä ne on. Sen sellaisia ja ne on sitten täällä nätisti saatavilla. Ja kaiken maailman irto-osia. Ei rahallisesti arvokkaan. Niitä saa niinku ihan mistä vaan, mutta ne mitä mulla on, niin mun ei tarvitse niitä tuolla kämpässä näistä pitää, koska nyt ne on silleen avonaisissa laatikoissa osa, niin näyttää aika törkeältä. On se kiva, että se koti on vähän siistimpi. Ja tästä tilasta tulee sitten niinku semmoinen käyttötila, että täällä niinku oikeasti voi käydäkin. Mulla on vielä niin hyvät säkäät, kun mulla on se tässä heti edessä, niin ei tarvitse seikkailla täällä. Joo, noi jää tonne vähäksi aikaa, kuten myös tuoki. Ne lähtee niitä heti kävelemään, kun mä saan sit kantoa puhua. Mä menen kysyä talonmieheltä, että jos olisi aikaa, niin raahais sen mun kanssa sitten täältä pois tonne roskikselle. Ja toi tosiaan on nyt toi, siinä on toi levari kyllä, mutta se on aika heikko
tasoinen levari. Ja tässä oli myöskin tuo sisällä olevat äänikaapelit, niin ne on noista liittimistään niin aika heikossa hapessa. Että en mä tiedä, kai mä heitän sen pois. Ei ole mikään merkki, toi on markki. Niin sille se ei ole mikään arvokas. Se salva lähtee. Joo, tossa on vielä toi. Yksi osa jäi. Siinä lukee pesukonekaappi. Se onkin hyvä, että se jäi, niin mä saan sen tohon näitten päälle. No ei se nyt siellä näy, mutta siellä se on. Joo. Toi vie vähän tuolta lattialta tilaa kyllä toi, mutta ei se sillä lailla haittaa, että sen kanssa pystyy elämään. Mutta tää on nyt hyvä, että mä saan niinku jotenkin järjestykseen. Mä laitan tähän pari semmoista pahvilaatikkoa mahtuu vierekkäin ja niihin mä kirjoitan mitä niissä on. Niin. Ei käy vaikeaksi. Tätä yläosaa voisit käyttää taas mulle. Tuollakin on sit noita. Niitä voi hyödyntää jotain johtoja, voi laittaa vaikka roikkuun niihin ja sillä lailla. Kyllä tää on ihan hyvä näin. Ei siinä kestänyt kuin se joku 9 vuotta, mitä mä täällä on asunut. Mä oon ymmärtänyt, että mulla on tämmönenkin pieni kiva kolo täällä käytettävissäni. Joo. No ei, mä lähden niitä kaapeleita selvittelemään ja teen ton tornikotelon tohon siirrän ja tohon nurkkaan ja sillähän se sitten on tehtynä. Noin lähtee tosiaan roskiin kaikki tuosta, paitsi tuolla. Ja sit mulla on tossa noin, mulla on muuten palvelimen sivukuppa tuossa, tai toi sivukuppapelti, ja sit on mun omankin koneen. Ja mä nostan senkin pöydälle, niin mä saan sen sit kiinni. Joo, muutoksia on siis nyt tulossa. Makuuhuone ensisijaisesti laitetaan nyt tän jälkeen sit heti kondikseen ja silleen. Siistitään vähän sitä kämppää. Juu, tähän. No niin, tämmönen tää nyt sit on tää mun kellari, kun se on nyt tavallaan niinku siinä finaaliasetuksessa, mihin se tulee jäämään. Eli tuolla on nyt toi hylly, siellä on noita tavaroita, niinku tosta näkyy, niin pieni laskelma, virhe sattui tossa noin, että nää ihan mahu vierekkäin, niin mä joudun nyt tekemään tälleen vähän tyhmästi, että mä käytän tommosia pienempiä bokseja näiden isompien vieressä. Tarkoitus oli saada 2 tohon vierekkäin. Jos mä löydän jostain pienemmät laatikot, mitkä voi tosi olla korkeampia, niin ehkä otan sit sellaiset tähän näin, kun mä jaksan vaan sit uudelleen joskus vaihtaa nää, mut nyt mä joudun tekemään sen näin. Mut ei se nyt haittaa sinänsä, koska ei näitä enempää täällä nyt tarvitakaan, että ne on niinku näin. Kaikkiaan lukee se, että mitä niissä on. Siellä on virtakaapeli, näytönohjaimet, VGA, HDMI ja muut. Sitten on latureita ja muita muuntajia tuolla ja verkkokaapeli, audiokaapeli ja sitten on kytkimiä, modemeja. Vähän niinku rautapuolta on tuolla. Ja sitten tässä on näitä tietokoneita. Tossa on jotain. Itse asiassa täällä on kaikki 100 kaapeleita ja sen sellaisia tietokoneen sisälle meneviä kaapeleita, niin niitä on tossa. Joo. Tossa on joku kone. Se kyllä lähtee seriin sit joskus. Mä en sillä tee enää mitään. Siellä on kyllä ihan toimiva Pentium 4, että periaatteessa toi pohja on ihan ok, mut en mä tiedä. Lähteeköhän se? Ehkä se lähtee. Ehkä ei. Jos mä joudun vielä ikävästi tuossa pitää ovea, että se vie vähän tilaa täältä. Mä toin tuommoisen maton tuohon, no en mä tiedä, onko se jäämässä siihen, mutta se nyt väliaikaisesti ainakin mä vaan tökkäsin sen tuohon noin. Olkoon siinä nytte. Ja sitten jotain kaapeleita mulla on täällä jo roikkumassa, että tuossa on antennipiuhaa ja sellaista tuolla tonne vielä mahtuu jonkun verran, että silleen. Kyllä näitä tulee näihinkin tulee tavaraa sitten enemmän. Et tuolla on itse asiassa tuolla muovipussissa, niin on jatkojohtoja isolla. Ja joo. Semmonen. Tää on vähän pieni tää koppi. Kyllä kelpais vähän isompi, mutta täällä ei kyllä vaihtoehtoa joo, että täällä on kaikki yhtä isoja, että ei auttaisi se, että jos menis vaikka naapurilta kysymään, että tehdäänkö vaihtokaupa, mutta
Ei ole sen isompia muuallakaan, joo. Joo, mutta tämmönen tää nyt sit on, ja kyllähän siinä jonkun aikaa meni, että mä sain tän. Tän mä sain ennen sitä kihtiä kyllä kondiksa, että se on ihan jepa. Mut joo, selvä, täältä tähän.